Moikka, mä oon Mikko Kurenlahti, viikkiläinen toimittaja ja tervetuloa tänne Viikin tutkimustilalle, maalaismaisemiin oikealle maatilalle ihan keskellä Helsinkiä. Ja tää ei nyt ole pelkkä vertauskuva, vaan me ollaan kirjaimellisesti Helsingin kaupungin maantieteellisessä keskipisteessä. Täällä Viikin tutkimustilalla elää noin 60 lypsylehmää ja näillä pelloilla viljellään monenlaisia viljelykasveja. Yksi tilan suuria tavoitteita on tutkia, miten maataloudessa voitaisiin tuottaa ruokaa mahdollisimman kestävästi ja ympäristöstä huolehtien. Täällä meillä on tutkimustilan johtaja Tapani Jokiniemi. Hei, kerro vähän, minkälainen historia tällä Viikin tutkimustilalla ylipäätään on? No, tämä tila on hyvin vanha. Näillä pelloilla on tuotettu ruokaa 1500-luvulta asti, eli tila on suurin piirtein yhtä vanha kuin Helsingin kaupunki. Ja yliopiston tutkimustilanakin tämä on toiminut jo 1930-luvulta asti, eli lähes 100 vuoden ajan. Mutta tämä on siis tutkimusnavetta, niin miten se eroaa tavallisesta navetasta? No, oikeastaan lehmien arjen kannalta ei juuri mitenkään, eli lehmät elää täällä hyvin samanlaista arkea kuin melkein missä tahansa navetassa. No niin, mä käyn katsomassa, mitä siellä tapahtuu. Meillä on täällä yliteknikko Helena Kuoppala. Mulla on kerrottu, että kukaan ei tunne Viikin lehmiä niin hyvin kuin sinä. Kerro vähän, mitä täällä navetassa ylipäätään tapahtuu? No, täällä asustaa nämä meidän Viikin tutkimuslehmät, jotka täällä sitten lypsävät ja syövät ja märehtivät ja pötköttelevät täällä, viettävät hyvin sellaista tavallista lehmän elämää. Minkä verran teiltä tulee suunnilleen maitoa siis vuodessa? Se on sellainen 500 000 kiloa. 500 000, se on aika monta litran maitotölkkiä jo päivässä. Siis onko teillä joku sitten täällä töissä lypsämässä näitä sen 500 000 litraa vuodessa vai? Töissähän meillä on karjahoitajia kyllä, mutta ei olla täällä käsin itse lypsämässä. Et meillä on sitä varten toi lypsyrobotti nykyään, missä lehmät saa käydä sitten vapaasti, yleensä noin 3 kertaa päivässä käyvät lypsyllä ja sitten siellä saa lisäruokintana semmoista väkirehunappulaa, niin se sitten vähän houkuttaa niitä kanssa käymään lypsyllä useammin. Tuleeko käytyä silleen, että ihan nappulan toivossa vähän liiankin usein? Joo, kyllä jotkut saattaa yrittää niin kuin heti uusintakierroksen, että saisiko vähän lisää herkkua. Mitä kaikkea, siis kun nyt on tutkimusnavetta, niin onko täällä paljon sellaisia asioita, mitä ihan tavallisessa navetassa ei pääse näkemään? Joo, meillä on tuollainen metaanimittauslaitteisto tässä lypsyrobotin yhteydessä, mikä tavallaan imuroi sitä lehmän uloshengitysilmaa. Kun lehmähän röyhtäilee sitä metaania, mikä on sellainen kasvihuonekaasu, niin halutaan sitten sen tuottamista tutkia tässä ja kuinka sitä voidaan vähentää. Ja sitten meillä on tosiaan tällaiset ruokakupit, missä on vaaka-anturit pohjalla, niin saadaan sitten seurattua paremmin, että paljonko lehmät syö ja mihin vuorokauden aikoihin ja näin. Onko nämä lehmät siis keskenään hyvin erilaisia luonteita? Onko nämä selkeästi ihan omia tyyppejä? On siis ihan niin kuin meissä ihmisissäkin, niin yhtä lailla kaikki lehmätkin on tosi erilaisia. Et jotkut on hyvinkin sosiaalisia, niin kuin tämä meidän Daaga-lehmä tässä on hyvin kiinnostunut aina kaikesta. Ja sitten toiset on sellaisia vähän arempia, että jos jotain niin kuin rutiinista poikkeavaa tapahtuu, niin pinkastaa äkkiä karkuun, että on hyvin erilaisia tyyppejä kyllä. Onko siellä myös tavallaan parhaita kavereita, että tullaan toimeen vähän paremmin jonkun toisen lehmän kanssa kuin toisen? On, kyllä sellaistakin on niinku huomattavissa, että on selkeästi tavallaan semmoisia kaverisuhteita, että ensisijaisesti lehmä on niinku laumaeläin ja se on tärkeää, että on niinku se oma lauma siinä ympärillä ja lehmähän myös tunnistaa niinku meidät hoitajat ja työntekijät täällä, mutta kyllä jotkut selkeästi vähän hakeutuu enemmän sitten tiettyjen niinku lehmien seuraan, että on semmoisia kaverikaksikoita täällä navetalla. Lehmien laitumelle lasku on täällä Viikissä aina iso yleisötapahtuma. Onko mä ymmärtänyt oikein, että tää kerää ihan siis tuhansia ihmisiä tänne? Joo, pitää paikkansa. Mikä tämän merkitys sitten on näille lehmille itselleen? No, kyllähän ne lehmät silloin, kun ne keväällä pääsee ensimmäisen kerran laitumelle, on siitä tosi innoissaan, mutta kyllä se sitten se into siitä pikkuhiljaa tasaantuu, kun se laiduntaminen jatkuu. Ja siis lehmien hyvinvoinnillehan tämä on ihan ymmärrettävästi hyvä asia, mutta onko mä ymmärtänyt oikein, että myös luonnon monimuotoisuuden kannalta tämä on jotenkin hyvä asia? Joo, eli jotkut kasvi- ja eläinlajithan on sopeutunut elämään tämmöisessä laidunympäristössä ja nyt kun nämä lypsykarjatilojen määrä vähenee ja samalla vähenee laidunympäristöjen määrä, niin osa näistä lajeista on muuttunut uhanalaiseksi.
No, jos täällä sitten nyt pääsee itse paikalle katsomaan näitä lehmiä, niin mitä täällä todennäköisesti näkee? Mitä nämä lehmät täällä ulkona touhua? No lehmät tekee sitä, mikä on lehmän työ, eli syömä, rehtii ja makaa. Maataloudella on keskeinen rooli myös ruoan tuotannon kannalta. Ja jos nyt miettii, että miten täällä Viikin pelloillakin, siis täällä ilmeisesti kasvatetaan paitsi lehmien rehuja, niin myös kaikenlaista viljelykasvia ihmisille ruuaksi. Ja mulla on esimerkiksi tämmöinen eväsleipä. Niin mitä Tapani tämmöisen tuottaminen vaatii? No ensinnäkin sulla on siinä ilmeisesti tällainen kauraleipä. Eli se kaura pitää kasvattaa jossakin. Sitten siellä näyttää olevan juustoa, todennäköisesti siellä on myöskin voita. Eli sitä varten pitää ensin kasvattaa rehua, nurmirehua, viljaa, väkirehua, syöttää lehmille. Sitten lypsää ne lehmät, viedä maitomeijeriin, tehdä siitä maidosta sitä voita, juustoa. Sitten kun sä hörppäät vielä lasillisen maitoa sen leivän palanpainikkeeksi, niin siinä on oikeastaan aika pitkälti kaikki maitotuotteet jo käsitelty, mitä onkin. Eli jos puhutaan ruoan alkutuotannosta, niin ollaanko me nyt tavallaan alkutuotannon lähteillä? Tämä on juuri sitä ruoan alkutuotantoa, maanviljelys, maatalous. Mitä kaikkea täällä Viikin pelloilla esimerkiksi kasvaa? No meillä on aika paljon tätä nurmirehua, eli sitä mistä tehdään lehmille, sitä säilörehua, karkearehuista puhutaan. Sitten myöskin viljaa, lehmän dietistä vajaa puolet on sitä viljaa, ohraa, kauraa. Meillä on myöskin härkäpapu sinne rehureseptissä mukana. Härkäpapu on palkokasvi, tämmöinen typensitoajakasvi. Sitten sen lisäksi meillä on viljelykierros ollut rypsiä. Eli jos nyt miettii, että mistä se ruoka sinne kauppoihin ja lopulta kotien ruokapöytään päätyy, tai mistä se on tullut, niin täältä. Pellosta se kaikki alun perin lähtee. Me ihmiset tarvitaan täällä pellolla kasvavaa ruokaa ja lehmät tarvii rehunsa. Mutta jos kysytään, että mitä se täällä kasvava ruoka tarvitsee, niin ilmeisesti hyvinvoivalla maaperällä on siinä aika tärkeä merkitys. Joo, maaperähän on oikeastaan niin kuin elävä. Että siellä on vilkas tämmöinen mikropisto, pieneliötoiminta, lieroja, muita pieneliöitä. Oikeastaan kasvit itsessään, ne tarvii vain sen veden ja ravinteet. Ja lisäksi juuret tarvii happea. Mutta oikeastaan sit maaperän tehtävä on varmistaa se, että kasvilla on sellaiset olosuhteet, että se saa vettä, ravinteita ja juuret pystyy hengittämään, että se pystyy tehokkaasti kasvamaan. Ruoantuotantohan voi itsessään olla myös maaperää ja ympäristöä kuormittavaa, niin miten te tutkimustilalla varmistatte, että näin ei käy? No oikeastaan melkein kaikki tutkimus, mitä täällä Viikissä tehdään tällä hetkellä, niin liittyy jollain tavalla ilmastonmuutokseen ja kasvihuonekaasupäästöihin. Maatalouden kasvihuonekaasupäästöistä ja ilmastovaikutuksesta puhutaan ehkä vähän liikaakin, koska maatalouden osuus Suomen kasvihuonekaasupäästöistä on noin 13%. Mutta toki meidän maatalousalan on myöskin tehtävä oma osansa tämän ilmastonmuutoksen pysäyttämisessä. Ja täällä ilmeisesti tehdään myös kaikenlaisia mittauksia, että myös tiedätte, mitä täällä oikeasti tapahtuu. Kyllä, meillä on tässä viereisellä pellolla tämmöinen pitkäaikainen kasvihuonekaasupäästöjen mittausasema, jossa tutkitaan sitä, että mitä sieltä peltomaasta tulee ilmakehään ja toisaalta myöskin miten se sitoo ilmakehästä hiiltä. Viikissä on myös hienot mahdollisuudet ulkoiluun ja luonnossa liikkumiseen. Täällä tutkimustilan läheisyydessä löytyy puulajipuisto eli Arboretum. Arboretumissa kuka tahansa voi tutustua erilaisiin puu- ja pensaslajeihin, joita on yli 200. Vanhankaupunginlahden luonnonsuojelualueella voi käydä retkeilemässä ja bongailla lintuja vaikka lintutornista. Viikin tutkimustilan tiedepolulla pääset kuulemaan lisää maatilan arjesta ja siitä, miten ruokaa saadaan pellolta pöytään. Tutkimustilan rasteella kuulet lisäksi itse tutkijoilta, minkälaista tutkimusta täällä Viikissä tehdään. Tervetuloa tutustumaan Suomen urbaaneimpaan maatilaan, maalaismaisemiin keskellä Helsinkiä.